tervetuloa tänne seuraamaan meidän ikiuutta, ei sun sano ouista. No niin, tervetuloa taas seuraamaan tätä meidän arvaa auto, ei kun arvaa sana, okei, okay, no niin. Seuraava arvaus, Ankka. Vittu, ensimmäinen arvaus on tullut, Ampiainen. Otetaan se vielä. Hyi vittu. Minä en tuo paskoja syy. Mistä sä oot tuo? Mihin sä oot puklasit? Tää on suurista silleen, et sulla on kasvaa. Ota vitusti sitä. No, ota ite. Ote. Hyi. Niin. Joo, tommonen. Hyi, tommonen. Sitten tarvii laittaa suuhun sitä. Noni, ja käy. Ja. Toi on hyvä, pidä toi. Ja se osuu siinä suun edes, sit sä oot just laittamassa sitä suuhun sitten lopuksi. Se on. Joo, hyvä. Se on. Mä oon silleen. Kello. Ja nyt lähtee. Se on. Joo. Nyt vittu ämpäri tässä.